Sleistalli Moona. Tallille tulee uusi hevonen. Mä rosin lause, että se on Sira ja Lumi lähti täältä tallilta. Ja joo, se menee tohon vaniljankaan samaan boksiin, mut joo, se tuli nyt tähän. Saatatte kuulla kavioitten kolskeen. Äiti, meniks matka hyvin? Joo, tosi hyvin. Vietäisikö se nyt talliin vai vaniljankaan? Voit viedä sen vaniljankaan. No, okei. Jos sä nyt niin haluut. Piti. Mä voin tulla siihen sun viereen. Mennään nyt tänne. Mut joo, tää on nyt ihanaa. Mä tuun eteen puhumaan. Niin, toi heppotuolla Sira, niin on niin kiltisti, niin mä voisin ehkä lähteä senkaan maastoon. Ei maastoon, vaan kentälle. Niin mä voin laittaa sen tossa kuntoon ja sitten lähdetään. Niin, mä näytän teille kohta, kun mä oon laittanut äiti sit kuvannut. Tossa on siis Lili, se on meidän uusin tallitytö. Niin, tuli tässä jouluaikaan. Moi. Tossa ne Vanilja ja Sira nyt nuhkii. On jo laittamassa suitsia ja joo niin. Eli mä harjasin Siran niin kuin varaharjoilla. Sille tulee vielä uusiakin harjoja. Sitten mä laitoin Siralle satulan. Sitten mä laitoin sille jo kaulalle ton jutun. Sitten mä laitan sille nopea noi suitset. Mä menin jo tänne selkään, mut ei se haittaa. Mä mentiin jo Sirankaan niinku vähän matkaa. Onko te tuutte mukaan mä vähän tästä? Eiks ookin hienoa? Siis Sira on ihana. No, mennään tänne nyt katsostelemaan. Kiitos kun katsoit ja käykää seuraamassa myös Instagramissa ja seuratkaa minua täällä. Hei hei!